6.10. Nurmeksessa. Mulla ja Vilillä on taas matsi. Mutta tällä kertaa joku valopää. Olen saanut neronleimauksen pistää siihen pari naikkosta mukaan. Aurora ja Sara. Jos teistä kumpinkaan luulee voivansa sekaantua mun ja Vilin välisiin asioihin, niin te voitte olla ihan sata varmoja, että mä pistän teidät matalaksi. Nurmeksessa 6.10. Pielisareenalla. Vili luupää. Mun takaisinmaksu jatkuu. Ja sä et tuu kävele sieltä terveenä. Silloin liiskataan itikoita.